Ja me ollaan täällä farmilla taas. Täällä on tämmönen 6-kuukautinen papi. Naaras. Sillä on niin villiä. Sitä ei voi pitää vapaana muuten, kun se tappaa noin kaikki kanat ja kanapoikaset ja noin niin tiput. Niin. Nyt kun se pääsi tuolta vapauteen, niin sillä on fiilikset. Amigo ei noitten babykoirien kanssa kauan jaksa. Se ilmoittaa sille heti. No moi. No niin, kyllä. No niin, kyllä. Yes, yes, yes. There's a lot more to this. You go the first. Yeah, sure. So this is going to be our house. Yeah. And this one was tähän tulee Krisille ja Marjalle tää talo, niin tää on jo siis valmis, nyt se vaan restauroidaan. It's gonna be your house. Yeah, tuu kasa. Clean because I have the dog and I need clean. Si. Okay. Yeah, because Guerita want eat chickens. Si. Yeah. Juanita. Guerita. Guerita. Hermosa. Sí, loquita. Täällä on näitä mangopuita siis tosi paljon. Ja tuossa on kookospalmu, tuossa on ne. That's bananas. This is where like fighting chickens are. So they, this is our neighbors, not us. We don't do this. Yeah. But it's nice, comfy, huh? We have a tree also with chairs. Couple of sheep also. Over there. Yeah, they got sheep and stuff. I'm sure they eat those. And so then there's all this. It's kind of, we could do anything here. Like this. We could make a place here, like a farm. Like I could grow something here. Maybe weed. Weed farm. You're dirty. It's getting hot in here. No. Hyvä kokos. Oh. Noni, kuka. Chris, are there scorpions here? I've never seen one. I would think there is. What about spiders? Like, of course there is. I've never seen any spider, snake, scorpion. Because I think the chickens, they take scare them away or eat them. Or... Oh yeah, yeah. I've never even. The only thing I've seen are iguanas. Big iguanas. Yeah, iguanas there are. Yeah, I've seen them. Crazy dogs. Yeah. Papaya. Siinä on taas mango ihan sikö. Mm.
No joo, eiköhän tää tekee. Amigo! Amigo! No niin, ei oo hätää. Tälleen tällainen mango ja sitten tota, koiralla tavalla koirakoulutusta rauhalla. Mut nää on nyt nää notkuu vaan nää puut. Täällä alkaa just niinku sadonkorjuaika. Vaan puut notkuu näin. Amigo ei tykkää noista vauvakoirista oikein. Liian high energy. Yeah. Amigo can't handle babies, human babies or dog babies. Yeah, can't get that. So what is it that you're creating now? I'm just making a pipe. I fucked it up though, because it's so small. But I'm going to put some weed here, and I'm going to burn it like this. Yeah. Oh. That's what I'm going to do. You learned that in the army. Yeah, that's right. Exactly, yeah. This is a class. Yeah, how to make pipes out of anything. Yeah. But this one isn't my nicest. This kind of, I kind of fucked it up. But there's a hole here that goes through here, up through here, actually. Normally I can get it through here, and it's like a carburetor here, but it didn't work out because it's so small. So, but this should work. I just gotta put some weed here, and then just light it, put fire here, bring it through here. It'll work. I just gotta set it up. Okay, pop. Down. So. Minä pojan kastamassa pari teekattepissejä. No kriisyt ei enää juo, mutta Toni ottaa tässä. Tää on tämmönen talo, missä ne myy tuon. Tää asuu toi kaveri tuossa viereisessä talossa, tuli sieltä. Erittäin old school, hyvä talo. No, nyt on iso iguana tossa. Näin tosta ikkunasta äsken. Toi on iso. Katsotaas nyt, löydetäänkö nyt tuossa puusta, eikä myös löydetä. On niin massiivinen. Tähän se äsken kiipes. Missä se nyt on siellä, niin... Katsotaan. Bongaan jätti-iguana. Mihin se nyt meni? Se on niin iso, että sitä ei voi missata, mutta jotenkin mä näytän sen missaavan. Mihin se hiipi? Ai se meni ihan tonne ylös. Se on ihan tuolla ylhäällä. Vai onko se? Näinkö väärin? Täällä näin väärin. Tuolla se on ihan ylhäällä. Häntä vaan roikkuu, joo. Se on tossa suoraan tossa ihan ylhäällä. Toi on 1.5 metriä ainakin. Mut se äsken kiipäs tonne puuhun, niin nyt se on tuolla ihan huipulla. Tee syöksä näitä hedelmiä tästä vai mitä? Menikö se ottaa brunaa? Dog washing operation and she likes it. Yeah. Yeah. Makes it easier. Ya, cuando quieres pasar el jamón para que se está aquí. Joo, toi tyttökoira on leikitty, se on 6 kuukautta, niin siinä on toi haava tuolla vatsassa. Se vähän aukesi, se pitää nyt pestä varovasti kanssa myös senkin takia. Se vähän pääsi villintymään, kun sai tuli vieraat. Hmm.
Onko herralla nälkä? Koskaan ei voi olla tuntematta nälkää, jos on paskantanut vettä 4 vuorokautta. Sitten alkaa pytty toimii. Tuossa on muutamat hyvät bisosofinit alla. Mukava käpsytteli päivä hikoltu. Ja tuolla porisee fisu. Haluat uppoa? Kuin vanhaan ihmiseen. Joo, se on, mä en muista mikä tuo kala nimi nyt on, mutta tota on tullut ennenkin tää syöty. Siinä on iso kala, useamman kilo pötkällä. Que pescado es? Que nombre? Robalo. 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 Robalo, sí. Ya. Ya, ya está. Ahora... Mikäs tässä mangopuun alla? Alla mangopuun. Eikö se ole se biisi? On semmonenkin ehkä. Amiko laittoi tämän rähinäksi ja noin veikkasi, että tämä oli semmonen iso iguanen. Mikä on tietysti hyvin mahdollista. Katsotaan, näkyykö tää mitään. Onko se joku? Mikä siellä? Katsotaan. Näkyykö tää ketään? Näkyykö? Missä se on? Missä se on? Mihin se meni? On kyllä hyvä vahtikoira toi. Jeesus, täällä on näitä mangoit paljon. Mut joo, ne osaa kiipeillä tonne entäs nää. Ei nää. Noni. Oli todella hyvät ateriat, todella hyvät. Taas kerran. Tätä kalaman 4 kertaa syön. Se on tosi hyvä. Nyt ollaan lähes täältä maalta kohti kaupunkia taas. Täällä on 6 eri mangoa täällä. Ei 5 niin kuin aikaisemmin on kertonut. Sunnuntai täällä on isänpäivä, niin käydään vielä ottaa isänpäivän ruokailu tuossa Singaloensa ravintolassa. Joku tulee meidät saattaa, mutta tää on hieno, tää soittaa noin bandat sitten. Mä oon tässä monta kertaa ohi mennyt, niin kohta päästään tuonne yläkertaan, niin nähdään millainen on. Tää on tämmönen eventtipaikkahan tää. And you are the chef, and you made us shrimps. The chef is not here, but we got the other chef. She's a girl. But you're the man. What's that? But you're the man. Yeah. But, you know, we talked about it, that house that we do. No one on the show. Syötiin tässä meidän lähimestossa kala- ja katkaratakot, tai sä et ole syönyt sun katkarapulia. Mä en aina sille aikaa. Mä nautiskelen. Mut kalatako, tosi hyvä. Ei mitään niinku pursulevaa maustetykitystä. Maustetta sen verran, mitä itse laittaa. Avokaadasalatti, vähän sipulia, kalaa ja tästä tapas katkarapuun. Kalasetti oli hyvää. Tää on hyvä. Autettiin aitoa.
hyvä meininki. Ja sit jos miettii niinku hintatasoa, tässä on enemmän kuin kohdillaan. Jos tämmöstä lätkästä, mikä on niinku oikein kunnon tavaraa, sä maksat euro 50, niin voisin maksaa tuplat, mut käytää mulle näinkin. Noniin, heipa, hyvä on. Kippis. Ja huon tekee näitä takoja tässä. Tässä on usein tullut käyty syömässä. Se teki myös meidän lasten synttärillä noita 70 takoa sitten. Mutta tällaista. Tää on viikon päivän ruokailu ja sitten tänään on vielä iltaruokailu. Varmaan käydään jossain mestasta. Saa uusia kokemuksia, eikö niin? On. Ja hyvin. I like it. Niin ja sun lempipissee taitaa olla toi. Joo. Siis kaikki kalet on ollut tää hyvin. Tää on monella tumma. Jostain syystä se on niinku valikoitunut parhaimman. Mm. Pehmeä, hyvä, vähän niinku syvempi flavori. Oikein hyvä. Joo, on se munkin. Munkin favoritti ja sitten Modelo on se vaalea special myös, että Modelo on se meikäläisen ykkösbrändi. Ja Lola ja Amiko on tietysti meidän mukana. No on se semmoinen. Se olis vika-ilta menossa, kello on joku 5:30. Ja aamulla sitten 6 sun lähtee kone tänne. Mitäs me ollaan puuhastelemassa tähän väliin? Tässä vois olla kattoo G5:sta. Mennään Stanley Cupin finaaleita ja Florida kotipeliä. Vähän jäskättää. Mä toivon, että Florida hoitaa sitä homma. Tiukkaa peliä. Joo, saa nähdä miten käy. Mites Toni, kun sä oot niinku vahvistunut Panthersin puolella, niin se oli äsken 4-1 ja nyt ne teki just 4-2 kavennuksen toi Panthers. Niin onko nyt paremmat fiilikset? Pikkasen paremmat, mutta yllättävän pahasti ottanut Oilersin totetta tässä. McDavidin se edellinen syöttö oli taas aika... No se rakes maali. Perri on perri, mutta se teki maali. Näin on. Noni, no nyt mennään taas. Täällä uusi ruokakokemus vielä. Mahdollisimman paljon yritetty saada erilaisia ruokakokemuksia ajalle. Nyt on kyseessä posole, eli se on tämmönen possukeitto, missä on kaikkea sitten salaatista, retisiin ja kikpapuihin. Miltä se vaikuttaa? Oikein hyvä. Posole. Joo, se on niinku keitto. Posole. Se on mun mielestä enemmän tuo niinku Keski-Meksikosta sieltä niinku vuoristosta. Ja yllättää tää lihaa on törkeästi ja se on hyvä. Joo. Kunnon possumättä. Täällä on 20. päivä kesäkuuta eli juhannusaaton aatto. Suomessa on juhannusaaton aamu ja täällä alkoi sadekausi. Mä en muista milloin se viime vuonna alkoi, mutta tuossa tuli pari tuntia sitten rupesi tulemaan vähän vettä ja nyt rupeaa tulemaan vähän enemmän. Täältä jos tulee jotain myrskyä, niin sitten tulee, mutta toivottavasti ei tulisi. Viime vaan tuhoutui vähän taloja ja autoja, kun tippu kiviä tuolta kalliolta ja niin edelleen, mutta tältä tää nyt on, niin tavallaan ihan hyvä. Maa on kuiva. Hyvin kuiva. No en mä kyllä tästä kesästä niin kuin vielä kuumempaa kuin viime kesästä, niin katsotaan mitä tulee. Se on rantapäivä. Tuossa on naapurin äidin ja 3 lapsen kanssa täällä näin. Isäntä on vielä töissä. Mutta täällä me ollaan. Lapset meni uimaan ja ranta alkaa täyttyä koko lauantai. Niin tänne tulee perheet koko päiväksi, niin tuo kaiken näköiset. Kaiken näköiset telttahässäkät messiin. Kaunis päivä.
Tää itsekin mennä pulahtaa. Ja rantapäivä on jatkunut. Me ollaan ollut tää nyt 5 tuntia. Ja täällä on ollut Hector ja Cruz. Heidän kanssa on vietetty tässä näin päivää. Hector, Durango de Mexico. Si. Sí. Durango es bien? Durango, que está bien Durango. Sí. ¿Por vivir? Seguridad y todo, no hay ningún problema por allí. No problema no, para... No, que no... No maximicen situaciones que no conocen. Estamos tranquilos en Durango, Durango, México. Sí. No hay problema ahí para visitar. No mucho turistas. Sí, sí, hay. Sí. Oh, sí, sí, hay. Sí, sí. Los que no queremos aceptar lo que las autoridades dicen. Pero no mucho canadiense. No. Muy bueno. No, tranquilo. No. Muy bueno. Como todos, pues todos los que aceptan vivir en México, pues andan en las costas. Gente trabajadora, bienvenida. Sí, nada de problemas, de ser malos. Sí. Porque sí, por gente es malos. Aquí estamos en una área del triángulo, ¿verdad? Del triángulo del rojo, ¿cómo se llama? El triángulo dorado. El triángulo dorado de Sinaloa, Chihuahua. Durango y Sinaloa. Sí. Son los tres, ¿no? No, aquí no hay ningún problema. Todos pueden venir aquí con tranquilidad. Sí. No hay problema. No hay problema. Cero. ¿Por qué estuvo aquí en Mazatlán? Porque por visitar mucho. Vengo a visitar. ¿Mucho? Pues vengo una vez por año. Sí. Me programo. Vengo solo yo aquí de Durango aquí a Mazatlán. Pero no. Con toda la tranquilidad del mundo vengo por la vía libre. No hay ningún problema. Espinazo del diablo, dile. Mucho problemas con arácnidos y escorpiones en Durango. Sí, alacranes sí. Hay muchos. Sí, yo no me gusta mucho. ¿Y souvenir de Durango? Sí. Son los alacranes. Alacranes en llavero, alacranes en hebillas, alacranes en relojes. Encuentra los alacranes para todo, hasta para comer. No. ¿Tú comes arácnidos? Se comen. No, pero... Se comen, en México se comen. Arácnidos. Y escorpiones. Escorpiones. Le quiten la colita en la última. Sin colita. El abujón. El aguijón. Abujón. Sí, sin abujón. Sin ¿qué es? Abujón. Poison. Ponzoñoso. Sí. El abujón es la ponzoña. No bueno con poison. Un poquito de veneno es bueno. Sí. Pero para mí no está, no, gracias. No, pues cuando uno lo mata, pues está bien. Pero cuando lo afecta. Las vacunas para el veneno, tienen que tener suero antiveneno. Tienen que tener veneno para que te haga efecto. Sí. Si no, no te hace efecto. ¿De dónde salen las vacunas? Sí, vacunas, sí. ¿Del veneno? Sí. Poquito veneno no hace daño, no te mata. Sí, sí. Sí. Por resistencia es bueno. Exacto. Sí, sí. ¿Qué se hizo con el COVID? ¿El COVID qué se hizo? Te pusieron un poquito COVID para que tu cuerpo ofreciera las defensas para que no te pegara. Yo no veo. ¿No ves de lo del virus? No. Hey, pero a mí no me entrevistaste.
Acapulco Guerrero. Me quedé en Mazatlán porque está muy bonito. Crux. Okay. Yo hablo un poquito en inglés. No, finlandés. Ah, tú. Okay. Crux on Acapulcosta ya 20 años aquí. Aproximadamente unos 20 años. Sí. Por mi trabajo. Sí. Se on tuolta Acapulcosta tullut tänne näin parikymmentä vuotta sitten on suurin piirtein. Ja ne on tavannut täällä. Tu conoces aquí en playa? Con nosotros? No, ja sitten Héctor ja Cruz on tavannut tässä niinku rannalla joskus. Los Pinitos. Los Pinitos. Aquí nos conocimos. Niin. Sí. Yo y él, aquí nos conocimos. Eli täällä, täällä Pinitos rannalla tavanneet ja... Somos buenos amigos. De varios años. Sí. Cuando él viene, me habla por teléfono y aquí lo atendemos. Sí. Y lo acompaño a... Yo sé, tú eres buenos amigos. Tú eres buenos amigos. Sí. Amigos, él de Durango y yo de aquí de Acapulco. Sí. Pero estamos viviendo en Mazatlán. Acapulco. Yo soy de Acapulco. Sí. Pero vivimos, estamos aquí viviendo en Mazatlán. Sí, por yo. 20 años. Por 20 años. Niin, eli Cruz on asunut täällä näin sen 20 vuotta ja, tota, ja sitten Hector asuu siellä Durangossa yhä. Ne on täällä tutustunut tämän rannalle ja on erittäin hyviä frendejä yhä. It's on tape, the music is on tape. 360 grados. Si. Sí. Music is on tape, no problem. Se usa. Aquí a Sinaloa. Mazatlán. Sí. Beautiful. Sí, muy bonito. Sinaloa. No hay ningún problema. Y gente no amables, ihmiset mukavia. No hay problema aquí en Sinaloa. Sí. La gente que no tiene problemas aquí en Mazatlán no tiene problemas. Es muy bonito. Y esto es lo que se usa mucho aquí, la música. Sí. Música regional. Sí. Sí. Corridos. Sí. Estos son los corridos de que se usa mucho aquí. Sí, es mejor como banda. La banda más escandalosa, pero bien bonita también. Sí, es bonita. Todo está muy bonito. Tämä trubaduuri, niin se on niinku hyvin pidetty juttu täällä, mutta sitten tuo bandameenikki on tota, sitä, kun ne torvet tulee siihen korvan viereen, mutta siinäkin on oma juttusa kyllä. El dicho. ¿Qué? Se les abraza, se les quiere. Se les abraza. Se les respeta. Sí. Abraza, sí. Sí. Aquí no, no hay discriminación ni nada. Sí. En lo absoluto. Así como ahorita estamos nosotros platicando de que los conocimos ahorita. Conviviendo. Se les está respetando en todos los sentidos. Sí. Aquí se convive y como quiera toda la gente, tanto como usted, como nosotros, todos. Eli periaatteessa toda gente es, del mundo es aquí como respeto es aceptado. Sí. Sí. Eli kaikki ihmiset periaatteessa on niinku tervetulleet tänne, jotka käyttäytyy kunnioituksella. Et se on aina meksikolaista ajatusmalle. Como México.